Eli nyt mä haen kuumaliimapuikot ja sitten Jeesus-teippiä siihen mun projektiin, joten tämä juoksemaan kauppaan. Ei ollut SS-Jeesus-teippiä eikä kuumaliimapuikkoja, joten seuraavaan kauppaan. Nyt löytyy K-supermarketista Jeesus-teippiä ja kuumaliimapuikkoja. Nyt vain takaisin juosten, koska en jaksa kävellä. On se miten laiska, jos mä en jaksa kävellä, mutta mä kuitenkin jaksan juosta. Koska onko se niinku laiskaa, että ei jaksa juosta, vai onko se laiskempaa, että ei jaksa kävellä? Niin se on varmaan... Miksi ajattelen tällaista? Kävin roskaryykkäämässä tällaisen boksin, jossa saan sen Thorin, sen vasaran, sen Mjolnirin, sen vasaran tehtyä. Eli nyt mä leikkaan sen Mjolnirin sitä käden sijasta vidikettä. Pidikkeestä oli vähän liian lyhyt, mutta kyllä myöskin mä tällä selviän. Ei mitään kauhean vaarallista. Eli tää on 21 cm ja pitkä. 21 cm leveä ja 2 cm korkea. Eli näistä tulee siihen sivuille ne kulmiin sellaiset palat, osat. Nyt mä oon tehnyt näitä 4 ja sitten seuraavaan vaiheeseen. Ja nyt mulla on tässä sivut, pohja ja se yläkohta. Ja nää on siis 21 cm leveitä ja 12 cm pitkiä. Ja korkeita siis. Ja nyt mulla on nää päiden kulmapalat, eli niitä siis 8 kappaletta. No vihdoinkin mä oon tehnyt nää päät, eli 12 cm korkeat ja 12 cm leveät. Nyt on vihdoinkin kaikki palat tehty. Okei, nyt tässä on nämä sivut, eli nämä on niitä kulmapaloja, sitten nämä on niitä sivuja ja pohjaa niitä. Nyt pitää vaan teipillä kiinnittää ne niin tiiviisti yhteen toisiinsa. Okei, no niin. Nyt mä oon ne yhdistänyt. Sitten mulla on yksi vielä täällä ja pitää tehdä siitä sellainen neljön muotoinen. Nyt pitää kääntää näin. Noin sitten laittaa vielä tämä ja tämä kiinni toisiinsa. Okei, nyt ne on niinku kiinni toisissaan, mutta tää on ihan tällainen heiluva. En mä sellaista luonut, niin mä vaan kuumaliimaan nää reunat. Okei, vihdoinkin mä oon saanut tän tehtyä. Mä oon nytten kuumaliimalla noin ampunut tai niin kovettanut noin kaikki kulmat. Tää kulma vielä vähän on jähmettymässä. Se näyttää tällaiselta muodolta. Mä en tiedä, olisiko mun pitänyt vähän tehdä siitä niinku pidempi. Mutta tai leveämpi. Siis niinku pidempi silleen. Niin pidempi. Mut musta tuntuu, että kun siihen se tulee vielä vähän niinku tästä tänne suuntaan se pää, niin musta tuntuu, että on ihan okei. Ja sitten joo, niin pitää vaan vähän aikaa odotella. Ja ai vitsi, mun selkää sattuu. Okei, nyt tulee tosi myöhään. Niin mä jatkan kohta huomenna. Mutta sitten ennen laitan vielä vähän lisää tätä Jeesus-teippiä näihin kulmiin. Ja näitä epätasaisuuksia näy, jotta mä luotan siihen kestävyyteen vielä vähän enemmän. Ei tää nyt hirveästi enää ilo, mutta mä en jotenkin luota tähän hirveästi. Okei, nytten tää on tehty ulkoiltakin teipattu.
heti tuntuu, että on paljon niin kuin vahvempi. Mutta tuntuu, että se on vaan minä, joka niin kuvittelen. Eli huomenna siis, jatketaan. Okei, eli nyt on päivä 2 ja laitan tähän siihen Mjolnirin siihen vasaraan kiinni nämä osat, nämä, että siihen sit tulee se kokonainen pala. No niin, nyt mulla on tässä nämä reunat. Ja tähän keskelle laitan tää, mutta tässä on ollut jotain näköjään leikkauksessa, koska nämä palat ei mene ihan niin kuin tähän näihin kulmiin asti. Tämä on aika huono homma, mutta niin kuin näkee, niin tää ei ole ihan tarpeeksi iso. Mutta varmaan jotain niin keksin. Niin, nyt mä teen, että tää tulee se teipit, jotka pitää sitä vähän paremmin. Ja sitten mä teen tänne sisäpuolelle, että mä laitan kuuma liimaa, että se noin pysyy paremmin. Ja sitten vaan mä teen tämän saman toiselle puolelle. Okei, nyt mä sittenkin teen vaan tähän eka, tähän päälle, tämän kannen. Tämän, koska tää on ihan liian pieni. Ja mä tein silleen, että laitoin tän niin kuin tälleen tähän päälle. Ja sitten tosta vaan piirsin alta noin ääriviivat sille uudelle palalle. Okei, no niin. Nyt mä oon saanut tän yhden puolen sivut tehtyä. Eli mä laitoin kuumaliimalla nää kiinni. Mä laitoin vielä Jeesus-teipillä siihen vielä lisää niin kun pitoa. Ja sitten tein tuolta sisäpuolelta vielä laitoin sinne noihin kulmiin kuumaliimaa, jotta se olisi vielä tukevampi. Nyt tässä sama juttu vaan toiselle puolelle. Okei, nyt mä oon saanut tämän ylemmänkin tehtyä, joten nyt tää on melkeinpä valmis. Pitää vielä nämä kulmareijät täyttää ja sitten vielä spreijata. Joten nyt mä laitan noihin palat, jotta ne ovat tollisia aukkoja. Ja mä myös koen nostamassa lisää näitä kuumaliimapuikkoja, koska ne loppu kesken. Niin, nyt mä oon tehnyt osan näistä kulmista. Nää on tosi vaikea tehdä. Ja mä näytän tänne. Eli kun toi on tuolla ihan outo muoto, niin mä teen sen silleen, että mä painan sitä vasten taas sen pahvipalasen. Sitten kirjoitan kynän ja tästä nämä reunat piirrän näin. Suun on joku tollanen. Sitten mä laitan tänne tolleen kohon kiinni silleen, että siinä on kuitenkin vähän väliä. Ja sitten mä vaan kuumaliimaan sen noista reunoista ja sitten laitan teippiä siihen reunoihin myös. Okei, nyt mä oon tehnyt ne, ja siinä kestää vitsin kauan tehdä nää kulmat. Tää on nyt valmis. Mä oon vielä tähän päälle sellaisen yhden ympyrän, mitä siinä on. Ja sitten mä spreijaan tän. Ja mutta en mä en niitä enää tee, koska tässä kestää vitsin kauan tehdä. Sillä on huomenna jatketaan. Okei, nyt on päivä 3. Ja päivä 3. Ja mä aion lisätä tähän päälle sellaisen ympyrän, joka on siellä vasarassa. Ja tää mä oon myös spreijata tän sellaiseksi metalliseksi. Ja mulla on vitsin kipeä kurkku, missä on joku, kun mä käytän niin paljon kuumaliimaa. Nyt tässä on huomattu, kun aina kun mä tuun mun huoneeseen, niin mä voin haistaa sen kuumaliimaa, kun mulla ei vitsi kipeäksi mun kurkkuun ja mä en sitten miten se voi
missään pois, mutta joo, nyt ei jatketa. Okei, nyt mä tein tollasen ympyrän. Se on niinku nyt suunnilleen aika hyvä tohon. Nyt mä vaan leikkaan sen. Ja noin. Nyt mulla on tällainen tässä. Mä voin käännän sen toisinpäin, jotta siinä ei ole tuota reikää. Ja sitten on tässä tämän kuuma liimaaseen ja sitten vain liimaan sen tohon keskelle. Tähän halkaisen on 4,5 cm. Tän. Tässä sen haluaa tehdä. Ja sitten mä myös nyt menen spreijaamaan tällaisella Chrome Effect spreijillä. Mä sain tän Motonetistä, taisi olla kuin 17 €. Tän. Joo. Okei, nyt mä oon spreijaamassa vasaran. Se näyttää tällä hetkellä tältä. Noi teipit ei olekaan vähän hienon näköiset, mutta mä luulen, että niistä olisi tullut niinku saman värinen kuin toi vasara. Mutta ei sit siitä oikein tullutkaan, että mä vittu ottaa niitä teippejä pois, koska sit mä en tiedä miten se niinku repii sitä vasaraa. Sitten myös mä niissä menee vitsin kauan aikaa laittaneet, joten mulla olisi olisi jotain tunti, tai ehkä tän tuntiakin turhaa aikaa niihin. Ja sitten siis mun pitäisi vielä käyttää se spreijiä vielä enemmän. Ja tossakin musta tuli tämä tuukallisen spreijiä paljon. Ja se. Okei, nyt kun mä odottelin, että se vasara siellä kuivuu, niin mä tein tällaisen. Mä tein tällaista helposti niin kuin taiteltavaa pahvia. Ja mulla ei ollut tarpeeksi pitkää, joten mä leikkasin niin kuin 2 palaa ja teippasin ne yhteen. Niin, jos sulla on tarpeeksi paksu tää pidike, niin sun ei tarvitse tehdä, mutta mulla on tällainen tosi pieni pidike, jota mä haluaisin vähän paksumaan, niin mä käärin sen tähän pahviin. Ja sit mä niinku kuumaliimalla laitan tämän käärin pahvin tähän kiinni, että se tulee niinku paksumpi. Tälleen. Ja mulla on tällainen joku harjatikku tai tällainen, niin mä teen tän niinku näin paksusta pahvista 2 kerrosta, niin se on ainakin mun mielestä ihan hyvä. Okei, niin mä tein tän, jonka mä siis laitan tän niinku ympärille. Näin, ja sitten mä spreijaan sen metalliseksi. Ja tän mä tein silleen, että mä otin tän taas sen, jota voi niinku aika helposti taittaa. Sitten mä leikkasin näin tän kokonaan tästä, aika silleen paksuun palan. Sitten mä silleen painelin sen ihan tiiviiksi, koska kun sä nähdä niin kun pahvissa on ilmaitus välissä, niin kun sen painaa, sit tulee tuolla vielä tiiviimpi. Ja sitten sitä on helpompi leikata, jos mä leikkasin siitä mun leikkauspalasta vielä tällaisen ohuemman. Ja sit mä spreijaan tän siellä metallisella spreijalla. Okei, mä oon päättänyt, että mä aion ottaa noi teipit pois, koska ne tekee sit niin paljon tällaisen sotkusemman. Mut se myös tarkoittaa, että sit mulla menee sikana niinku mä oon tullannut aikaan niiden tekemiseen, mutta spreijata toi uusiksi. Ja sit mä ehkä laitan sen vähän niinku takas ne teipit, mutta vähän pienemmäksi, joka tarkoittaa, että menee vielä ihan sikana aikaa. Mutta ei voi mitään. Okei, mä oon nyt niinku ruskealla puuvärikynällä tätä värittänyt. Tällä, että ennen se oli tällainen, nyt tää on tällainen, mitä mä oon värittänyt. Eli mä siis vaan otin niinkun ruskean, tällaisen ruskean puuvärikynän. Ja sitten tätä vaan niinkun hinkkäsin tälleen. Niinkun näin, että mä en vaan piirtänyt sen sitä terävällä, vaan mä hinkkäsin sitä niinkun sivuttain. Että siitä tuli vähän tällainen puumainen tekstuuri. Ja nytten mä oon myös saanut tän spreidettyä metalliseksi ja mä aion kohta kuumaliimata sen tohon pidikkeeseen. Ja joo. Hei, nyt mä sain tehtyä tän metallitun tähän ympärille. Mä en saanut ihan tätä loppua tehtyä kokonaan tän ympärille, koska se loppui vähän tossa kesken. Mutta kyllä mä sain sen aika hyvin tosta lopusta ympärille.
Eli otin ne teipit pois jotkun kuumaliimat niiden teippien päällä, joten se tarkoittaa, että mä revin niitä kuumaliimoja myös pois. Ja sitten myös joitain näitä pintoja lähti näistä pahveista. Ja niin sanoin, että sitten jotkut myös palattavaa irtonaisia tällä hetkellä. Aha, tuossa on lähtenytkin palaa näköjään. Joten mä koitan korjata sitä aika iso takaisku. Mutta kyllä mä ostin mieltä sekin. Mä otin sitä silleen, että leikkasin tällaisia turhia liimapaloja pois, jotka ei enää pitänyt mitään missään. Nyt mä alan liimaamaan uusiksi näitä. Okei, nyt hyviä uutisia vihdoinkin. Katso. Wow, mä sain tän pidikkeen tehtyä. Mä löysin meidän varastosta tällaisen vitsin vanhan jonkun koiran talotushihnan ja leikkasin siitä sen osan ja palan siis ja kuumaliimasin sen näistä päistä tämän kiinni. Ja sitten nyt tää on valmis sen, että mä odotan kunnes se niin vasaran pää, se spreijaus kuivuu siinä, mä koitan vielä vähän viimeistellä siitä vähän puhtalaan, mutta siitä tulee olemaan aika kinkkistä. Mutta kyllä mä uskon, että mä siitä tässä jotenkin selviydyn, kuten... Okei, nyt mä kävin tuolla ulkona spreijaamassa vielä vähän lisää sitä vasaran päätä, ja nyt mulla on se... se pidike niin tehtynä. Ja sitten mä aion vielä laittaa vähän teippiä takaisin siihen vasaran päähän. Ja sitten mä yhdistän ne ja se on valmis. Ja nyt mä vähän tässä sillä välin, kun mä odotan sitä vasaran päätä, että se kuivuu, niin editoin tätä videota. Vihdoinkin sain sen valmiiksi. Se näyttää tältä. Tää on ihan hyvä näköinen. Siinä on vähän tollasia tahroja. Mutta mä jotenkin saan ne putsattua. Mutta kiitos kun katsoit. Mä laitan vielä sen päivä 3 tiedettä loppuun. Ja heippa!